heti sieltä. Aivan mieletön. Ne enää joo se tuon luisen. Eka se lähti käsi silti. Nyt se kun kaussi. Mä tapasin. Se niinku käyttää käsen, niin voi ampua sitä. Mistä se näin? Siellä. Koska noin tosissaan tappaa meidät, että me vaan saa spammata noita tuota ja... Mä vaan saa ottaa, siis se on vieressä. Tuo on hoa vieressä. Se tuntuu hyppivää ja muuta. Tuleeko streikkiä? Joo, painat vaan streikkiä pari selkään, se kuolee kyllä. Tuo sentry yrittää kampata. Niinhän se koittaa. No joo. Se on vähän pakko sit mennä sinne, jos se sentry on jahtanut. Onks mulla loppu näki? Herra on tullut, perässä tulee jatkaa. Tällä rempaa, ettei jos tulla nopeita vetteitä, niin... Tuossa se on se alta. Se on vielä aika hyvässä. Tuossa. Kene? Sun kohdassa Atlasta nousi. Sota. Mä vaan taamu sitä. Hei. Lepö. Nyt tulee Atlas sieltä rakoneet ja Hansbäckkejä. Ai, nyt tuli kuolema. Siihen ne keräyti kaikki ympärille.